suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Nyt sain tämän niin kuin, tässä juonnen kanssa. Siinä on nyt kynnetty. On niinku sikaa kärsällään tönkänä. Perkele. Ja niinhän se on. Niinhän se on. Mutta tuohon en suona tuota... Kun eihän ne käynyt nuo... pelit ja pensit. Ja muut semmoset systeemit. Niin tota... Tässä... Kun tässä vältissä on noin pienet nuo reijät, niin siihen ei mahu sama tuo tappi kuin mikä tähän työntövarten mahtuu. Tämä työntövars on tuosta 380 massikasta lainassa, niin tota, se ei mahtunut. Ja sitten tämä ei mahu niin kuin tähän väliin. Ja sama juttu on tiellä. Minä löysin tuommoisen harjatteräisen pätkän. Niin tämä on nyt vain niin kuin kun nostaa, niin se, tämähän on tässä tälle irti, niin se on vain siinä, että sitä pystyy niin kuin silleen käyttämään, mutta tietenkään ei tuota syvyyttähän siinä ei pysty, tai niin kuin tuota vältin kulumo ei pysty sietämään. Enkähän minä tietysti näitä ossukka sieltä, mutta sen verran älyy minä, jotta tässä on olla niin kuin kiinteä tämän. Suoha tuohon kiinni ja sijaitettu oikein mittaisiksi, että sopi tuon sitten hallummassa niin kuin, tavallaan kulumaan sitten. Ja sama juttu näissä, niin tuota, nämä ei mahtuna ihan tuonne, tuohon olisi mahtuna se ihan normaali sokkatappi. Molemmin puoli on samanlainen. Löysin tuommoiset ruostuiset rautanaulat pieksin nesin. Mutta kyllä se silleen, kun se sattuu olemaan niin kuin oikeassa asennossa tuo kone, niin kyllä se silloin tuota, niin kuin ihan syvään kivaan vettä. Mut se on tietysti, kun tuot ei pysty niin kuin sietämään, tai niin kuin... Mikä perkele tulla? Ei, kun se on tuo vetokoukku, kun roikkuu. Tuolla niin onkin. Jotta mikä saattaa sillä roikkuu. Niin, tuo vetokoukkuhan se on. En muista enää laittaa sinne sitä... Minnekähän minä muuten jätin sen. Topparirauha. Hyvä kysymys. Kysypä joku muu. Ja onhan se vähän semmonen... Semmonen niinku... Siltä tänne päin homma, mutta... Mutta on se nyt ainakin mustalla mulla. Ja nyt yritte tuohon vielä... Suoha tuota... Yritte tuohon suoha vielä johin viritelmä tuohon, että sais tuon... Säijettyn tuon... Vältin kunnolle sitten. Tai niinku... semmoisen kulumaan, että sais. Nämä on jo ihan kunnon tuota vakoja. Täällä on hirmu hyvää tuota, katsohan jäässä on vielä. On vielä jäässä, saatana. Muuten on hirmu hyvää multaa. Maamiehen mielenen mullan tuoksu. Onhan se. Onhan tässä keväässä. Niin tässä on niinku sitä jotain. Mullan tuoksussa jo. Tuosta kun tuota... Olis helvetti tajuna jätte silloin. Silloin viime syksynä no kannot vähän pitemmäksi, tässä on 4, 1, 2, 3, 5 kantoa.
Mutta muutenhan tässä sitten olisi kantoja tässä. Olis älynä jättää vähän pitemmäksi nuo kannot, niin olis sanaa ehkä tuolla traktorilla nypätty. Niin pois. Nyt ne on vähän hankalempi sitten sua. Tai ehkäpä se siitä. Ehkäpä se siitä jotenin lutu. Jäi vähän talvella tuo huonosti palo tuo risukas. En tiedä millä tuon karhihti sitten vielä. Eikä se ole joka kohdasta auki. Kattoo, tuossa on keskellä on niinku. En tiedä, pitäisikö sitä niinku ajo noin päin. Niin ja pitää vielä tietysti ehkä tuohon tehdä kansalliseen jonkun verran. Tän, no en tiedä. Eipä noita nyt hirveästi tarvi. Kun tämä on vielä tämmöistä kokeilu ja testomista tämä homma. Linnut laulaa niin nätisti. Joo. Näin se on. Näin se on. No, sinä rupesit sitten etton näille kesken urakan. Perkele, siellä ei lormita. Toihin siitä. Hinksutus ja hauksutus vai kuuluu. Ylipäätänsä pitää tuollaista paskaa laittaa kaikkien nähäville. Ei se niin helppo.